No niin, jes. Nyt me testaillaan tällaista olutta. Testaillaas tällaista olutta. Eli tän nimistä olutta testaillaan nyt. Jep. Pidemmittä puheitta, niin aletaan maistelemaan, että minkälaista tää olisi. Jep, aletaan tästä maistelemaan sitten. On semmoinen raikas. On raikas maku. Tässä jos sanotaan, ei tule jälkimakuu ollenkaan. Joo, tää on siitä hyvää odottaa, että siitä ei tule semmoista pahaa jälkimakua kuin muista oluista. Ainakin koffissa on semmoinen hirveä jälkimaku, niin tässä oluessa. Tässä oluessa semmoinen raikas maku on, minkä mä sanoinkin just. Ei ole semmoinen pistävä maku, erittäin hyvä. Erittäin hyvä olut, kerta kaikkiaan mun mielestä. Mun makuun tää on erittäin hyvä tää olut. On erittäin hyvä. No tolle mä antaisin arvosanan 4/5. 4/5. On kyllä hinta vaan saa neljän tällaisissa isossa tölkeissä saa tätä olutta. Niin hinta on jonkun verran sitten, niin 4/5 saa tää olut. Eli näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.